kiinni koskematta kuitenkaan haalaria. Kyykisty haalarin eteen ja kutsu koiraa kuuluvalla äänellä. Toiselle puolelle ja kääntää rintamasuunnan koiraa kohti ja voit houkutella sitä kaikin keinoin. Mene vaan kyykkyyn ja yrität saada sitä. Tule noin! Älä hirveästi läpistele sitä haalaria, mutta tulkaa vaan pois. Voitte tulla pois sieltä koiran kanssa. Kutsu vaan nyt, ota koiran mukaan. Noniin. Eli sitten kuljetaan ohitukset pitkällä remmillä niin, että koira saa itse valita reittinsä. Menet oikealta puolelta ohi, käyt kiertämässä noin vappupuskat ja tuut toista puolta takaisin. Joo. Ja jos koira haluaa kiertää jonkun puun tai puskan, niin sit voit päästää hetkellisesti remmistä irti. Joo. Jäädäänkö tähän nyt loppupäiväksi? Tule!